aloitan kampanjani Euroopan parlamentin vaaleja varten maaliskuun puolivälissä, jolloin alan kiertää ympäri Suomea. Aluksi käyn jokaisessa Lapin kunnassa ja tulen sitten sieltä etelään päin. Tälläkin kertaa kampanjassa on mukana kiinnostavia tuotteita. Ilmestyy kirja Suomen linja. Sen jokaisen tulee lukea. Ja sitten on taas käytössä myös mukeja. On näitä vanhoja vuokkoja, paavomukeja ja sitten aivan uusi muki. Tässä uudessa mukissa esiinnyn kuninkaana. Nimittäin nyt minä haluan kuninkaaksi. Vaalimainokset tulevat olemaan vaikkapa tällaisia. Terve, nyt haluan kuninkaaksi, äänikuninkaaksi. Terve, nyt haluan kuninkaaksi, kulkureiden kuninkaaksi. Terve, nyt haluan kuninkaaksi, Kukkulan kuninkaaksi. Ja ehkä vielä sellainen, että terve, nyt haluan kuninkaaksi, kuningas possuksi.